Junior trials. Ja sitten sanoin sille kontaktia silloin, se oli vaan se, joo, että on ollut kyllä kesänä pahin raunia, mitä on koskaan ollut. Että se oli silleen pahoittelut siitä ylipäätänsä silleen, että on ollut aika surkeassa kunnossa nää viime vuonna. Ja sit se sanoo, että se on terapiassa. Se oikeesti on valmis silleen tekemään jotain eikä välttämättä silleen jäädä sitten riima-asemaan. Joo. Se sitten oli, että se niinku kesäjatke on aivan ollut aivan sellaisessa elämässä. Se on aika hyvissä kanssa. Oli sanonut, että saa terapiaa hoitosun kanssa, että ei olla katsomaan sun koulua, että sä oikeesti tuhoat sun elämän, niin sit se oli ottanut itsellensä kiinni. Ja joo, eiks vaan, siis mä olin vaan silleen, että oikeesti, että mä tuli niin onnellinen fiilis siitä. Ja kyllä siis huomasin, että se oli siis todella erilainen, että en mä niinku ollut jotenkin, se oli tosi vapaa. Tuli tosi kiva niinku nähdä sitä. Joo, se oli se oli, kun se sit kysyi, että kun mä jotenkin olin silleen, että niin, että tää on vähän silleen hauska, että ei mulla ennen ollut, tai sä oot niinku ainoa ihminen, kenellä